morjesta. Piti lähteä tänne sateiseen Suomen syksyyn vähän testailemaan uusia valoja. Ei ole tullut paljon pyörällä nyt viime aikoina ajettu, kun on ollut kaikkea muuta tekemistä, mutta tuli investoitua tämmöiseen Nitecoreen PR35. Pitäisi olla vissi ihan ok valo, ainakin hintansa puolesta. Ja sitten näkyisiköhän tässä, tuolla on sitten kypärässä Lumoniten kompanssit. Tääkin pitäisi olla ihan ok valo. Vielä nyt ei ole mitenkään kovinkaan pimmeitä, mutta kyllä tässä varmaan pikkuhiljaa alkaa hämärtymään, niin alkaa huomata näitä valoja. Mutta onko ne miten hyvät sitten? Ja kyllä laitan varmaan nyttenkin se päälle ihan täysillä jo. Ihan testin vuoksi. Ajan nyt tuonne Utraharjun laavulle nyt tästä ja kokeilis paistaa siinä makkaran, niin siinä sitä aikaa kuluu. Niin hämärtys vähän lisää, niin pääsi sitten vielä testaamaan kunnolla. Ja kupeen reppukin, niin sai sadesuojakin testattua nyt tällä samalla reissulla. Vähän tuo meillä on vaan kylmä alla, mutta eipä se mitään. Ihan vale lämmin tuu vielä. Otetaan tää reppu ensin kiinni, niin tässä on näitä remmejä maha ympärille sopiasta tuossa rinnan päällä, niin on tukevasti ja sitten löytyy tuo selkä panssarikki tuossa repusta, niin jos sattuu menemään tangon yli, niin ehkä vähän auttaa. Mutta niin tässä kun on hieno tää tämmönen kaukokatkaisi, niin ei tarvitse täältä painella, kun voi vaan tuosta noin niin napista painaa. Siitä City, Road ja Traillähän me lähettää ja laitettahan hetkinen Trail. No nytkö se sitten joo, 4 veli tosta. Tästä sopii vaan niin se sopii tuo alemman valon käyttöön. Ja koko ylävalo sopii pois päältä ja alempi on sitten tuo lähivalo, niin ei tarvii, jos tullaan joku vastaan tuolla polulla, niin ei tarvii sitten sokastua sen, mutta niin, joo, laitetaan tuosta EMTP-modi päälle ja lähdetään kokeilemaan. Vieläkö sä osaa vaihtaa yhtä? Mä en kyllä ikinä osannut, mutta niin, hohtavalo. Laitetaan se hennyspäikkö, täysvalastus päälle. Mistäs me saa sen päälle? Katohan kun on niin uusi, niin ei Ossa on vielä edes kytkennät. Tuotahan se lähti. Nyt tätä kun paino pitkään, niin sekin kirkkaammalle, niin näkee samalla vähän akun kestoa lähinnä. Tuossahan tuo pitäisi ilmoittaa tuntikaa 19 minuuttia, mutta ei näin aina tiedä. Totta. On vähän vettä satanut, niin saa nähdä onko miten liukasta. Ei ole tullut vesisatteella vielä paljon polulla ajettu. Niin uusi juttu. Oi ei toista varmaan tänne mennään, no vielä tässä taas vähän lyö suti. Tähän tuli lähetty nyt ihan miten sattuu, että iskarikki on vielä jäykimmällä asetuksella. Laitetaan vähän tosta tonne, niin laitetaan vaan ihan kokonaan auki. Tuohon puolelle kanssa. Eiköhän se näillä. Voi hitsi siellä jo. Minä vaan toivon, että tää nyt ei ketään tulisi vastaan. Hirvettää ihmisiä. No toisaalta sitten voi kokeilla ainakin lähivalojakin samalla. Oho, on liukkaat juurakat on. Oho, liukkaat on juurakat ja on kivet. On niljakkaat. Täällä ei mennäkään ihan hirmusta vauhtia. Oho. Se onkin uusi kokemus. On oikeesti tosi liukkalla. Pitää seurata ajat tällaisilla missään.
ohi kun mennä levoon. Meinaa se eturengasta lähtevää viemään. Jarrulle mennä, niin perää on irti koko ajan. Oho, on liukas. Tuossa onko tuo juurakko vettä tuohon puuhun päin, niin sitä on äkkiä on tuossa puu ympärillä. Oho. Joo. On märkä. Joo, kyllä tää on enempi tämmönen valotestaus. Kyllä se sen verran hämärä täällä metässä kuitenkin on jo, että kyllä tämä nyt niinku vallasee. Ei tietysti vielä hirveästi. Aha, puu on kaatunut. Milloin tämä on kaatunut tää? Jos yli vaan. Ei päästäkään ihan. Niljakas puu. Ja ehkä jos olisi ottanut tuon vedon EMTP-modin pois päällä, niin ei olisi lyönyt sutia noin helposti. Otti tuosta puurungon päältä, niin aika hyvin löi sutia. Ei oo tosissaan hirveästi kyllä kerinyt ajelemaan. Harmittaa, kun on ollut vapaalla, johon se on ainut hetki, milloin sitä oikeastaan nykyään tuntuu sitä kerivää, niin on ollut sitten muuta projektia. Ei oo vaan kerennyt ajelemaan. Pitää olla välillä sitten ihan perheen kanssa kotona. Kävin minä tuossa alamäkeä kokeilemassa ensimmäistä kertaa. Tästä nähdään lupaja. Joo, tuolla Pärnävaaralla tuli käyttöä. Eli sinne pyörällä, kun ei ole vielä pyörätelin, että auto, että saa se. Oho. Pitkät päälle. Tuossahan se varmaan ihan hyvästi, kun on kunnolla pimmeläisi kun vastaan, niin napin on lyhkäiset laitettu päälle. Niin, mihinkäs tämä minä jäinkään? Niin, Pärnävaaralla tuli käytty. Oli kyllä tosi hauska ja samaan aikaan pelottavaa ja mutta kiva oli ja varmasti menen kyllä uudemman kerran, vaikka kieltämättä niin kyllä en keskittynyt. Kyllä huomaan vaan, että ei ole niinku tämä pyörä ihan ole tehty niille alamäkiajoille kyllä. Ne on vielä erikseen ne, että kyllä vähän aika kovilla meinas olla kyllä. Tietysti ei nyt ollut vielä varmaan asetuksetkaan ihan pyörässä sellaista niinku pitää sitä iskareiden puolesta, että tosi löysällä oli pohjassa aika helppoa. Sitten oli yksinään liikenteessä ja silloinkin rupesi vähän vettä satelemaan, niin ei siellä hirmuisia loikkia uskalla enää ottaa, mutta tää omasta mielestähän ne oli ihan hirveet vuosia. Kato, nyt löi sutia.
tuossa kannon päällä, niin pysähtyi kuin seinään. Ei ollut vauhtia tarpeeksi. Yllättää. Tuntuu, että hyvin on pitäjä mennä, mutta sitten tuon kannon päällä just ei tapahtunut mitään muuta kuin sutia. Jaha. Totta, saako täällä laulla ketään? Tuskin täällä vesi tässä hirveästi. Kukkaa hullu. Ei oo. Hyvä. En tiedä. Saapiko sitä tämmönen hupiukkoni tuohon tulta tämmöselläkin niillä ollenkaan. Kai mulla sitä tulitikut on mukana. Mutta ei oo, pitäis varmaan penssaa olla. No eiköhän sitä jotain. Tässä kun vähän aikaa tulia pitää, niin siinä se se makkarotsyöpi, niin eiköhän se sitten on jo hämärtynyt sillä tavalla mukavasti, niin saapi sitten kunnolla näitä valoja testattua. Ja se näyttää, että on lisää tullut vaan virta. 2 tuntia minuuttia. Lähti se näytti alle. Joo, no. Sammutetaan nyt vehkeli. Eli turhaa palaa, ei tässä nyt tarvita. Otetaan hyvä on suoja. Ei mene hyvä reppu paskaan, kun on tuo sadesuoja. Ei voi kyllä suositella. On kyllä hyvä on tuo kupeen. Tää on tämmönen, mikä tää oli? Action Stream. Joku sellainen. On hyvä kyllä. Saapi pyörä. On kerrankin mukana nuo pyörän korjaus. Meisilit ja sun muut 6-3. Paikkasarjat ja muuta sattuu, että tulloo jotain ajoon vähän välillä pystyy ehkä korjaamaankin. Mut nää. Mitä tehdä tässä tulee, niin sammutetaan tämä kuvaus tässä nyt hetkeksi, niin ihan höpö ja kuvaa. Vaikka sitähän tää on aika pitkälti. Hei. No niin kuin näkyy, niin päivä on vaihtunut Utraharjulla, että ei se ihan hetkessä syttynyt. Meni toiseen iltaan vielä, mutta viimeinkin se nyt sitten syttyi. Ja vähän alkaa nälkä olemaan, että jos nyt saisi se pari makkaraa paisuttua tässä. Eli paketillinen, mutta kuitenkin niin täällä ollaan tulilla. Sitten märkä on keli, nyt ei ainakaan sadaa, mutta liukasta on edelleen kyllä. Mutta alkaa pikkuhiljaa hämärtymään, niin kohta varmaan pystyy näitä valojakin testaamaan tuossa. Hyvä, sitten tässä vähän nyt tullaan kunnon hiilostua, ensin se paistellaan sitten raossa. Rapaakin on kertynyt jo jonkun verran. Lokarit mulla on nyt tällä hetkellä poissa. Kyllä mä nyt täällä yleensä näillä polkuloilla pitänyt, mutta miettinyt vähän, että jos se hommas toisenlaiset. Ehkä vähän semmoset pienemmät. Se on vähän jotenkin tappamaisten semmoset isot lokarit. Onhan ne hyvä tietysti, kun minä tullaan ajettua työmatkaa ajoakin, niin ei oo sitten selkäravassa sinne kun töihin päässä. Mutta muuten niin menis kyllä semmoset pienemmät. Perse on vähän märkä, että ei tuo nyt haittaa. Tässähän taas on lämmiteltyä. Mutta näin, paistellaan makkarat ja lähdetään sitten jatkamaan lenkki loppu. Johas. Makkarat alkaa syöty. Tulikki alkaa pikkuhiljaa sammumaan tästä ja nyt alkaa olemaan pimmeitä, niin nyt kun se loppu lenki heittää tässä, mutta tässähän olisi hyvä jo vähän testata lamppua, niin katsottais ensin sitä Lumoni tää kompassi, tätä mikä mulla on kypärässä, katsottais miten sitä nyt näyttää tälle. Tää alkaa olla kuitenkin aika pimmeitä jo, että savua ainakin nyt ilmassa justiinsa tuossa kohdassa. Tällähän tää näyttää, katsottais miten sitä, sitä sammuu tuosta ja kirkkautta nyt on himmeillä. Tää saapi vissiin vielä kun painaa oikein pitkään, niin
kun sammuttaa ja sitä painaa pitkään pohjassa, niin nyt on niinku on joku tämmönen telttavalo. Sitten joo, noin tuossa himmeä välimalli. Vähän nyt tässä kirkkain asetus sitten. Tällä nyt näkee varmasti niin ihan hyviä polulla. Eikö nyt olihan tässä vielä yksi pykälä lisää. Niin tämmönen sitten. Joo, nyt se mennään tuohon. Tässä nyt se kirkkaammalle asetukset tuolleensa. Sitten minä palautan tämän kypärän päähän, niin ottaa tuon pyöränkin valoa. Miten hyvin se näyttää. Tässä on lähtö. Nyt varmaan tarvii vähän levitellä noita tulia tuossa vielä. Tai tuossa on nyt ihan ei pala, on kyllä niin märkkää, on satanut koko päivä aivan kaatamaan, että kaikki niin tuo kyllä sammuu aika äkkiä. Mut tämä. Ottais ensin lähettää noista ihan City. Tässä nyt vähän nämä minun kaapelit tuossa vähän nyt eessä on kyllä kieltämättä huonosti laitettu niin kiinni, että siltä pitää itse nämä laittaa vähän paremmin, kun mun piti tankkoa vähän säättää, niin on jäänyt vähän turhan ulos, niin näin ei saa nyt tästä painettua tuonne syvemmälle, mutta on varmaan vähän löysätä tuosta stemmin pultteja, että saa pujotettua vähän, on vähän turhan pitkään. Tullaan tähän just valo eteen, mutta eiköhän tästä nyt selvään saa, että tää on niinku nelostasolla, eli City 4. Tässä on muistaakseni, että kun painat tästä napista, niin saapi niin, tässä Cityssä tullaan 3 sekuntia löpi pitkän palon päälle. Painaa nappia ja sitten tuosta niin 3 se on tommonen, 2 ja 1. Matalin City. Ja sitten, mitäs tässä? Joo, nyt tuli vähän kirkkaampi. Tai tuli löytää ylemmän palon vähäksi aikaa päälle, kun painotellaan matalemmalla, että se ei mene sille kirkkaammalle. Tää on kaupungissa varmaan ihan sopiva, niin ei kaikkia häikäse ihan hulluna. Sitten, katsotaan Road. Onko tää nyt miten tää nyt eroaa? Eli Roadissa on niinku pitkä ja lyhyt. Tuosta napilla vaihtoehto. Nyt on pitkät ja tässä sitten tuo lyhyt valo ja kirkkaus näyttäisi olevan sama kuin tuossa City muuten, mutta tässä saapi sitten lyhyttä ja pitkää. Ihan hyvin näyttää. Ja katsotaan sitten se, laittaisi nyt valmiiksi pienimmälle ja sitten katsotaan se traili. Ja tässä on nyt 1, 2, 3, 4. Ja sitten kun painaa nappiin, niin joo, saapi pitkän valon pois päälle ja pitkän päälle. Vaikka minä jonkin vähän miltä se näyttää vähän tuohon nojaamaan tuohon puuta vasta. Penkkiin vasta. Pysyhän pystyssä nyt hetken aikaa. Miltä se näyttää tätä muualta. Siinähän se. Kyllähän se ihan palasee hyvin. Ja häikäs se. Ei kyllä jos joku ajaa vasta, niin ei kyllä voi sitä. Ei näe mitään. Pitää muistaa se, että mutta ainakin hyvissä ja huomuun jos joku on tulossa vasta. Siinä mielessä niin hyvä juttu. Joo, eipä siinä mitään. Mä tässä pistän kamaat kassaan. Sammutan siksi aikaa nyt pehket taas ja vähän hämmennän nuotin jo, niin ei pala koko Tapanilla tässä. Niin kohta lähettää. Jaha. Olikohan mulla tänne tullessani tuo lyhyt valo päällä sitten, kun ei näyttää se edelleenkin. Tunti 55, mitä minä katsoin sitä 55 minuuttia. Onhan siellä tunti vielä ees. Joo, nytpä sitä. Ei kyllä lähteä kotiin päin. Se on aamulla taas
Aamuvuoro on mennyt. Kello on 8:30 ja keli on edelleen liukas. Toivottavasti nyt tässä nyt ei kaavu, mutta noihin juurakoihin kun no, eipä se mitään. Tullutpahan nekin videolle sekin sitten. Katsotaan. Lähettää. Väärä on kiinni. On. Lätäkkö. Ui. Vähän naamalle. Loskat naamalle. Hyvin näkee. Sitten otti tuopi niinku ihan täysin uuden elementin tää tälleen pimmellä ajaminen. Kunnon valo, niin tää on ihan mukava. Jos nyt vaan olisi vielä vähän lämpimämpi ja ei satas vettä. Ei tuo nyt paljon sadaa, mutta kun on silti niin liukasta, niin sillä tavalla vähän niinku ei arvellut tässä ihan niin paljon vielä. Ui! Tiedä missä ne on juurakko, niin kun tässä tulee yhtäkkiä niin ihan kunnolla, niin ei siinä varmaan kun sit oikeesti kunnolla lähtee, niin sitten lähtee kanssa kerkissä. Tehdä kyllä ei yhtään mitään. Onpas lätäkkä hyppy. Oh. Vähän mennään märkää lomaan. Ei mitään. Sitä vartenhan me ollaan maastopyöräitä. Ei oo katupyörällä lähdetty tänne. On tää mukava. Oho, hakkee. Vähän niinku tuntuis kun jäällä ajas koko ajan. Oisa sitten ottaa kaveri mukaan käydä joku vähän pitempi lenkki ajamassa. Ei sitä viiti yksinään lähteä tälle. Niin mennä. Tonnehan piti mennä. Ja ihan liian iso vaihe, niin ei saa taidettua. Tuli niin yllättää. Ei huonot valot, ei huomannut. Toivottavasti menen tähän. Joo. Ui! Opa. Joo, lätä. Ei. Joo. Pysähdy nyt joskus. No kun tiedä, kun 90 kurvi tulee ja jarrulla, niin ei kun vaan sojona menee eteenpäin. Pitäis varmaan vähän, että vois siis tähän pitoammaan auttaa. Rengaspainetta laskis. Pumput on ja kaikki, niin tuossahan se olisi voinut laavulla tehdä. En tiedä. Laiska on, niin ei jaksa säättää koko ajan. Ja niin paljon mukavammin tuolla rullaa kuin muuten 3 paaria painetta. Täällä puolulla menisi vaikka paarilla. Onko pois? Hetkinen. Nyt en kyllä muista, että mä luulen, että
kello on nyt sen verran, että on varmaan parempi mennä tänne oikealle. Joo, kyllä tää oli nyt piti. Vimmelä näyttää kaikki ne erilaiset. Mutta ei. No mennään vaikka tän. Täällähän jopa kuivaa, kun niin tihetä. Ainakin tuntuu. Huomattavasti paljon enemmän pittoa tässä kuin aikaisemmin. Tässäpä se olikin. Laitetaan pikalenkki. Pikalenkki. Hetkinen. Joo, kun nyt mä menin tänne radalle päin. Oishan se pitänyt sitä käydä. Se ei vielä näköjään niin tutuksi on nähkään käynyt. Mä katoin kyllä tuossa aikaisemmin, että taisi olla se kääntöpaikka, mistä päästyä kotiin. Mutta ei, kun piti suoraan vaan tykittää. Kun vauhtiin päässyt, niin siinä jouva ruveta kahtelemaan tommosen. Kyllä. Se on. Se on. Vai onko? Ei hetto. Oisa se puhelimesta kattonut. Päässä sitä tuotakin, mutta mihinkä kohta nyt tuli? No ajetaan nyt sitten tästä. Päässä sitä tuotakin suunnasta. Joka paikkahan tällainen vie kotiin. Mutta kyllä se pitäisi vaan olla kartta tuossa esillä koko ajan, niin näkis vähän missä mennään suurin piirtein. Ei se päivällä nyt oo, että tästä on ilma karttaettu päivällä monet kerrat. Niin pimmeillä, niin se on erinäköinen. Tässähän se oli. No niin, nyt on oikein näköinen paikka. Valotkinhan sillä näkyy. Joo. No hyvä. Tähänpä sopii se. Oho. Tähän meinas lähtee uistamaan. Nyt on kyllä jo ihan sama kuin on niin ravassa, että ei tunnu enää etuvaihheilin yhtään missään. Kohta saa vielä vaihtaa tuosta pitkät pois. Ja City-moodin päälle palosta. Täällä tuulee. Tuulua ihan reilusti. Ei kyllä niinku... Jos nyt tulijaa ois ollut, niin kovin mielellään pitkään olisi pysäyksessä ollut. Aika viileä oikeesti.
tuossakin päällä, niin sen verran tuuli, että vähän kosteita puita ja vihuttaa vettä, niin savuttiin ja tuulen suunta vaihtui koko ajan minnekään. Jatkuvasti oli siinä savussa. Eihän sitä sanoa tätä. Se savuseura on vasta yhden tekijä. No niin, heti. Hyvä tuli makkara. Paketillinenhän siinä vaan meni nyt ihan huomaamatta, vaikka oli tarkoitus, että pari nyt siitä syö, mutta ei sitä vaan niinku ikinä viitin jättää sitä sinne kahta sinne pakettiin. Ja se on syötävä pois ja heitettävä roskit roskiksi. Jaha, nyt oho. Pitäisköhän se tehdä tälle valohommille jotta. Laitettaas. Tätä ei muistakseni saanut. Se on sammutettava tuosta ja sitten syty. Näin se nyt ihan sytyissä olla, niin laitetaan tuo roudi. On niin myöhä, että saapi pitkät olla päällä koko ajan. Näin. Pitkät ja lyhyet. Kypärävalo on kiinni. Heltikkiin. Takavalohan se jää lataukseen. Vähän. Kuinkahan paljon rappaa juonut nyt tälläkin lyhyellä matkalla. Aika mukavasti heittää suupielle. Sen takia meni se ihan pikkulokari tuossa eessä. Auttais vähän. Mistäs tää kierrä? Minä tosta. Mitkä on suora? Mitkä on suora? Se ei koiran kannattaa. Tuossa. Miksiköhän mulla on nelostasolla tää valo heti. Laitettais vähän se volyymi pienemmälle. Ja niin ihan ykkösellä. Näytti jo vihaiselta. Vähän myöhään muistin tuo lyhyen valon katkesi. Ei oo tottuna tämmösiä. Voi kun autolla ajat on. Pitää vähän väliin limputtaa pareja. Eestä katsotaan. Etu. Tämän pyörän kanssa. Aika ravassa on. Se on vähän sellainen tilanne, että ei oikein uskalla kallista pyörää pistää tuolla varassa. Tuolla rosvotti asuu on niin lähellä sitä, että sillä lähtee ihan varmasti äkkiä kävelemään. Kyllä se edestyy jättämään. Se on vähän tälleen kerrostaloeläjälle huono tää kuastopyöräily. Nyt pitäis sinne rapasena viiä sinne sisälle.
sitten se pitää käydä silleen, että on mulla se sellainen ryöpypesuri, niin tehdään semmonen pikahuhtelu tässä vielä nukkumaan. Ja pystyy päälle. Noniin, mene. Noin. On hyvä. Onhan niitä varmasti parempiakin valoja. Onhan tää aika arvokas siihen. Eikä paljon hyviä arvosteluita on tästä antanut. Kyllä itekin kyllä tykkää. On ollut kyllä hyvä ja nytkin näyttää tällä kakkosteholla niin mitä 4 tuntia. Tässä nyt tässä se laittaa ykköselle nyt ja laitettaisiin pitkään. Sitten onkin asfalttimatka. Asfalttiajoa papi. Se laittoi tämä kamera nyt kiinni. Ei tässä ole mitään ihmeellistä. Laittava kamera kiinni, niin nähty nää asfalttiajat. Ei kun kiitoksia hei.